tehnyt Hollel please, mua bro, shout out to my G's. Naa heavy itas ei oo mitään miskins. Jos et tee flyys, mee vittu. Et tuu sunkaan, sama pöytä istuu. Katsotaan ketä täs life is, eka tippuu. Älä pomppita, pistä suoraan nippuun. Nää veät esittää bada bougie, vai koko elämän se on sinkkui. Yo, iPhone boomaa niinku Sudani. Tiet jahtaa bigi niinku esi hudari. Älä puuttaa mun musani, suut hakatii, kuka sekin kuvasi. Yo, se vea halu naimisiin, kyl mä lupasin. Tyhmä ämmä soran nama huijasi. Se silti mun digi putsasi. Slaida pallon niinku taas futsali. Teet pidä sukas kaikki satsi. Jos 12 tulee teke ratsi. Jos tuut blokeen veli näytää sun passi. Viimeks yks joutuu ambulanssiin. Tuli meidän holleille tanssii. Sanoin sille ette kansi. Toikin oli joku kaljun natsi. Pitää shottaa mun vakkaril. Veli vaik toi on narkkari. Silti maksaa koko mun vitu palkkani. -15 asteet. Oli silti droppaa talvel. Silti piti ballaa niinku Cole fucking Palmer. Älä klikkaa, älä seuraa mun askel. Se mitä on tehnyt ollut liian vaikee. Tuonut likapaineet, mut täs lifeis tulee eri vaiheet. Oli brokes, nyt mä nousin ja pääl huko bossi. Piti lika mun sormiin, mut tolle se toimii. Näin mindi mustikot poimii. Voi tulla vittu koittaa, mut muista ketä loppupeleissä tulee voittaa. Jätä juttu kesken, aina mä hoidan. Jos nidikut, meen suora rogo. Ja ennen kuin pasko nege huudan bolo. Ainoa Hollel, kaasin jobu. Vea kysy mist fiilaan, sanoi LV-logo. Kaadoi lassi lisää rommi, mun kalma olo. Ja ne kruut huudel vittu hyvis. Käännän tuhtiin niidi mun kyhissä. Kyllä sä tiedät juttu on ai mylis mun slice mun autokyydis. Nappasi yks ketä mun netis hyppi. Heiti lyönteen left to the right. Se sai maistaa mun tykki. Yeah, aito veteranin binin ne filmsi. Se leveteli teko mitä ne kruut ei believaa. Mist nää fake niggas halu mukaan riittää. Kaikki mitä tehdä on aito. Trust me kun sano des on sana kidu success on patience. Nigga don't be testy tai flexin. Tai me otetaan kos olla teet korkepaal. Käytät rahaa vittu polemaal. Kun mä spendaan se studioa. Miks sä esität kova käyt lukioa? Miksi?